No niin, ja seuraavaksi nyt teemme sen hedelmäpoolin, josta puhuin aikaisemmin. Siihen tarvitaan pieni määrä tällaisia viinaksia sekä runsas määrä mehua ja sitten koristeeksi joku hedelmä, esimerkiksi banaani. Ja aloitetaan tämä boolin teko vaikka näistä viinaksista ja laitetaan semmonen sopiva, ei liikaa, aika pieni määrä riittää. Ja sitten seuraavaksi laitetaan tuota viinan makua poistamaan mehua. Aika melko runsas määrä, että se häviää se viinan maku. Ja sitten koristeeksi voi laittaa yhden tai kaksi viipaleen banaania tänne sekaan. Mitä helvettiä? Joo. Tässä oli kaikki tällä erää. Tervetuloa mukaan tos. En tiedä ikinä.